No heipä hei. Meillä tuli Jonnan, siis mun siskon kanssa, puhetta tässä taannoin semmoisesta asiasta, että kun minä rupesin moittimaan minun alakoulun piirustuksia, kun ne oli tullut kaksi tämmöistä kansiota löyty, kaksi punaista tämmöistä, löyty tuota minun muistolaatikoista tuolta autotallista. Ja minä toin ne sitten joku viikko sitten tänne sisälle ja tuota, kaiken näköistä on kaivannut sieltä esille. Siellä on päiväkirjoja ja kirjeitä ja kaikkia, mitä sattuu. Niin sitten siellä on kaksi tämmöistä kansiota piirustuksista, jotka minä katson, voi että, mä en ymmärrä. Koska mähän olin niinku, mä en ollut silloin mikään hirveän hyvä piirtämään, mutta olen minä nyt kuitenkin kohtuullinen piirtäjä silloin ollut. Mutta värittäjä en ole. Että kun mä muistan justiin sitä, että kun olin jollain lailla hahmotellut lyijykynällä kauniin piirustuksen mielestäni, niin tuota, sitten opettaja sanoi, että vahaliiduilla tai vesivärreillä, niin heti tiesin, että pilalle on menossa. Että niin kuin, mä en kerta kaikkiaan osaa värittää. Nykyään totta kai asia on eri. Että yläkoulussa aloin jo sitten osata vähän paremmin asioita ja näin, ja sitten nyt aikuisena osaan kohtalaisesti piirtää. Enkä minä oikeastaan, eihän minä nykyäänkään niitä hirveästi värittele, mutta sen verran väritän mitä tarpeen on. Mutta Jonna sanoi tämmöisen lauseen, että laita sinne, kun mullahan on kato Instagrammi, mutta mä en sitä oikein ole oppinut käyttämään sillä lailla, että se on niin kuin vähän turha tili minulla ollut. Niin sitten tuo Jonna sanoi, että laita sinne niitä kuvia, että ihmiset saa tykätä. No tosiaan, kun ne tykkää sitten, kun minä inhoan, niin varmaan kaikki sivuuttaa, ei tuollaista jaksa kukaan kahtoa. Mutta ihan Jonnan kiusalla laitan ne sinne, että Jonna saa käydä kuittaamassa kaikkiin, että miten ihana, kuinka kaunis. Ja lauseet pitää sitten olla erilaisia, että ei voi copypastella mennä. Ja sen pitää tykätä niistä ja kommentoida. Ja käykää tekin tykkäämässä, kun ne on tosi kauniita. Eli mä alan nyt esittelemään teille näitä. Ja tuota, sitten laitan sinne Instaan niitä kuvia. Kuinkas minä tämän siirtäisin, tämän kameran, niin että te oikeasti näette? Laitaanko niin, että saisinko käännettyä tuolla lailla? No niin, eikö siitä nyt jollain lailla näe? Vielä kun pikkusen säädetään. Kun minä en jaksaisi nyt tehdä näitä vilmejä niin montaa pätkää, niin tehdään nyt tällä lailla. No katon nyt. Tässähän on nyt sitten, en tiedä miltä luokalta on, mutta on niin kuin sydämet, että on pitänyt. Tämähän on sitten tästä leikattu pala ja sitten laitettu tuohon. Ja siinä on komea. No kattokaa nyt. Minä olen piirtänyt maton ja sitten kauniisti värittänyt vahaliiduilla. Ja tämä on niin ruma. Kato, täällä näkee, kun olet käellä hinkannut nämä kaikki. No niin, siinä on mun matto. Sitten täällä, ja sitten tämä on tietysti mennyt rikkikin tämä kansio. Sitten täällä on tämmöinen lumiukkopiirros. Miten hieno. Sitten täällä on joku, kato, minä olen selvästi piirtänyt tänne kaktukset. Ja sitten tuommoinen pyramiidi ja sitten sen aikainen joku täti. Mutta sitten väritys on taas epäonnistunut. Ja täällä, tämä on niin kamalaa, tämä vahaa liitujen värittäminen. Kato tuota, täällä on, ei tämä ole keltaista, kun täällä on kaikki värit mukana. Kun ne on sotkuseksi tehty ne liidut. Sitten tässä, täällä luki muuten tässä äskeisestä viides luokka. Olisikohan tämäkin sitten viides luokka? Näin, hienon näköinen. Joo, siinäkin luki, että viides luokka. No niin, sitten tämä onkin näin. Näkyykös tämä sinne? Tämä on semmoinen kala, johon on liimattu tämmöisiä erivärisiä tämmöisiä papereita tai kiiluvaisia jotakin. Siinä se nyt on. Se on kala. Tosi kaunis. Täällä on joku tonttu. Mitä se sanoo, tämä tonttu? Niisk, niisk. Onko sillä rätti kädessä ja se niistä? Onko sille tullut nuha? Joo. Sitten täällä on, kato, Eskimo. Tuossa kohtaa lukkeekin Eskimo.
niin kuin Eskimo. On pitänyt varmaan katsoa tehdä semmoisia, jokainen on saanut varmaan oman kirjaimen ja sitten on laitettu sinne niitä, mitä luokissa ruukaa olla. Että niin kuin Eskimo. Ihan hirveä huonosti väritetty. Katoppas. Tässähän on jonkunlainen prinsessa. Hieno. 15.4. lukee täällä ja 79 vuonna tehty. Sitten tässä on joku tämmöinen. Täällä on 80 vuonna. 11.6.80 on tussilla tehnyt tuommoisen hieno. Sitten tällaisen ihmisen on jollakin. Tämä on vesivärillä tehty, että vaan pelkkää mustaa. No niin, tässähän se sitten taas on tosi kaunis, eikö ookki? Että melkein nämä pitäisi jonnan seinälle tapetoida, kun se niin kovasti näistä tykkää. Ja sitten tässä kaksi puuta ja siinä on tuommoinen vene välissä. Näyttää veneeltä, vaikka onkin varmaan semmoinen, mikä se nyt on, mikä laitetaan siihen väliin se riippumatto. Tämmöinen, kato, paperin käyttö, loistava paperin käyttö. En tiedä, mikä tämä on, mutta siinä on vettä ja lunta ja taivasta ja yksi tönö ja aurinko tuolla nurkassa. Tällä puolella on hahmoteltu puuta. Näkyykö se puu sinne? Koivua on hahmoteltu ja tänne nurkkaan on tullut joku mikälien musta. Tässä on vesivärillä tehty täti tai tyttö tai joku ihmisen näköinen. Nämä on ihan levinnyt nämä värit kaikki. Kato täälläkin, ihan mihin sattuu levinnyt. Taiteellista silmää. No, menen nyt siitä. Sitten tämmöinen, että laitoin sitten siihen, piirsin kaksi tuommoista koivua ja laitoin auringon pyörimään nurkkaa. Mitäs tuolla joessa menee? Joku ötökkä siellä menee. Ja sitten kokonaan äkkiä vaan valmiiksi opettaja käski värittää. Sitten on Aku ja Iines ja Roope ja Pluto. Minä tykkäsin näitä niin kuin melkein mallista piirtelin. Mun pitääkin joskus näyttää teille oikein, kun mä oon tehnyt semmoisille levynpaloille piirtänyt mallista lyijykynällä ja sitten värittänyt. Tämmöisiä niin kuin akuhahmoja, niin mulla on vieläkin ne tallessa ja mä en tiedä mihin mä ne panisin. Ne vois vaikka arpoa jollekin onnelliselle tai saa ilmaiseksi hakea. Sitten on vesivärityö. Siinä on erilaisia maljakoita. Hirveän hieno. Sitten tämä on se semmoinen, tiedättekö, kun pitää laittaa liituja tuonne alle ja sitten tehdään musta päälle ja sitten saa raapimalla tehdä tämän. Tämähän on joka vuosi, joka koulussa tehty tämä tämmöinen ilotulitus just tällä aiheella. 1978 minä olen semmoisen tehnyt. Sitten tulee vesiväriä. Siinähän sitä on, taikka mitä väriä sitten onkaan siinä on liuotettu. Onkohan tämä ollut niin kuin märkäpaperia, siihen roiskittu jotakin. Sitten täällä on taas tämmöistä kaunista ulkoilua. Siinä on tyttöjä. Lintulauta ja lyhde ja kuu on siellä. Sitten on ihan punaisella pitänyt jotakin tehdä, niin minä tein vaan pelkä. Siinä on ihmishahmot siellä ja lintu ja joku aurinko niin, ja koivu tuolla on vissiin. Ne on vissiin pitänyt niin kuin punaisen eri värejä, niin mä en nyt hirveästi onnistunut eri värejä ottamaan. Ja tässä on sitten tällaista niin kuin palloa, onko avaruusaihetta tai mitä ikinä, mutta minä en näistä väsiväristä ole tykännyt ikinä. Tai lapsena en ole tykännyt. Luistelijatyttö lukee hyvä siinä ruusuja nurkassa. Sitten tämän tyyppisiä nämä on. Kato, keskitytään tähän yhteen nurkassa olevaan puuhun ja kaikki muut äkkiä vaan väritetään. Tänne on alle, kato, minä olen jotakin vihreällä tänne laittanut, mutta sitten on päättänyt äkkiä ruskealla päältä. Sitten tässä on joku, minkä takia nämä, kato, kun nämä lukot mennyt rikki, niin en tätä saada tuonne. Olen lakossa vain kaksi toivomusta. Aha, tämä on pullon henki, joka tulee tuolta pullosta ja tuossa on pullon korkki. Kyllä. Eikö ole hienoja? Vieläkin jaksatte kokonaan tämän videon katsoa läpi, eikö niin? Ja Jonna ainakin katsoo. Siinä on takka, siinä on haamu, se sanoo pö,
lamppuja, tuolia, kaikkia tämmöistä sulkakynä vissiin tuolla ja ikkuna ja näin. Ja se oli neljännen, tämä oli neljännen luokan piirustus tuolla lukkeen. Ja sitten on tämmöinen, kun on pitänyt laittaa, että sininen ja punainen on violetti ja mikä on minkäkinlainen, niin täällä nyt on tällaista. Ei ole, täydellinen ei ole. Tämä, onkohan tämä minun piirtämä? Aina mä ajattelen, että jos on hyvä, kyllä siellä on minun nimi. Jos on pikkusenkin parempi, niin se ei ole minun piirtämä, mutta joo, siinä on poika ulkona ja silloin pulukassa nalle. Jaha, täällä on joutseno ja siellä on mun nimi takana, niin joutsen siinä sateenkaaren alla uiskentelee. Nyt mä ruvetaan aivastuttaa taas. Sitten on joku kristillinen vissiin tuota aihe ollut. Täällä on tää silmä. Mitenkäs plussa siihen liittyy, mutta kruunu, risti, mutta ristissä on rusetti, sydän. Ja sitten on tämä risti, missä on tää poikkipäin tollanen. Ja sitten on ankkuri. Noin. Kristillisiä symboleja, vertauskuvia luki siinä. Sitten on tämä silmä, mikä on pitänyt tehdä niin kuin päinvastaisilla väreillä tai sillä lailla eri väreillä. Siellä on joku tyyppi, onko nämä jotakin samaa laumaa? Tyyppi siellä roikkuu puussa. Teatterin lavalla. Pss. Au, äiti, lits. No, en tiedä. Niin, sieltä tulee kukalla toisen klounin päälle vettä. Joo, joo. Kyllä, kyllä. Mitäs täällä lukee? Jaana, neljäs luokka, 10 vuotta, piirretty koulussa ja jatkettu hiihtolomalla 26.2.78 sunnuntaina. Kaikkea pitää kertoa tarkasti tuo asia. Aha, sitten on Helsingin Sanomat. On pitänyt tehdä lehtijuttu. UKK, siihen aikaan on kato Kekkonen ollut. Niin, UKK voitti jälleen presidentin arvon. Tässä UKK heiluttelee meille käsiään. Kuva Raili Uusilainen, teksti Kalle Ovila, jatkuu sivulla 8. Sitten yhteen törmäys Helsingissä 9.2.78 törmäsi Mannerheimin tiellä. Kaksi vanhaa umpiautoa yhteen. Toinen auto vahingoittui pahasti. Jatkuu sivulla 9. Että hehe. Tollanen. No sitten, kun minä eka kerran selasin tätä, niin mä aloin, että voi nythän oli hieno piirustus. Lukee Kanadan kukkulat. Ja on niin kauniisti piirretty kaikki kolme Peikkolasta. Koputa kolmesti. Mutta sitten mä katsoin, täällä on Minna, 10 vuotta. Eli se on meidän luokkalainen on piirtänyt tämän. Ei minä. Voi voi voi. Tämä menee kyllä niin huonosti. No, sitten on tämmöisen olen piirtänyt. Sitten olen piirtänyt UKK. Purkki pitänyt piirtää. No sitten taas tullaan näihin samantyyppisiin. Mitä lie? Jotakin tyyppejä siinä. Ai, siellä on joku on padassa. Sitä syödään. Onko tämä joku noita juttu? Mitä tuo lukee? Rinko. Aurinko. Ai jaa, siellä on joku tyyppi. Okei. Sitten on tämmöinen taas, missä on yhteen hahmoon jaksettu keskittyä ja kaikki muut on vaan hutastu. No sitten on täällä joku kaivaa peppua. Täällä on kato yksityiskohtia, tosi paljon suolaa ja kaikkia mausteita ja tämmöisiä. Tyyppi, siellä on leivontauunia ja näin. Tämä on varmaan, ei ole ihan onkohan yläkoulun puolella vai onko vielä alakoulu? Sitten Possulan Alli. Jaha. 78. Niin sekin on Minna Antti. En sanokaan sukunimeä. Tämä on se Minna piirtänyt taas tämän. Noin. Sitten täällä on risti. Kato, silloin on tuota uskonto ollut kuitenkin niin kuin voimassa sillä lailla enemmän kuin mitä nykyään.
Nykyään ei mihinkään saa laittaa uskontoa. Niin tässä on tämäkin, on piirustustunnilla tehty. Sitten on lyhteitä ja niissä on tipuja. Siinä on luistelijatyttösiä. Tieviittoja. Onko hyvin tehty? Onko? Onko oikein niin kuin perehdytty? Kyllä. Ja sitten siinä on puu ja sen alla on kädet pystyssä kaikki. Täällä on vaan kirjaimia. Kirjaimia piirretty. Sitten täällä on 7.3.1981 lauantaina piirtänyt. Minä olen sitten ollut, minkä ikäinen mä olen silloin ollut? Mikä ikäinen mä olen 81? Yläkoulussa varmaankin suurin piirtein. Tai menossa ainakin yläkoulu. Sitten on vaan lyijykynällä piirrellyt tuolla lailla kotona varmaankin. Ja sitten on tämmönen HLS-yleisradio. Onko tämä niinku telkkari vai radio? Mikä tää? Onko tämä radio? Ja sitten tää lukee kuuluvuus, väri, himmeys. Kyllä se vissi on niinku televisiota meinaa. Eikä kato, eihän silloin vielä niin hienoja telkkareita ollut kuin mitä nykyään. Ja sitten on täällä Jaana 10 vuotta, nelosluokka. Näkyykö sinne tivoli? Norsun päällä lintu. Ja jotakin trapetseilaa ja tuolla on joku klouni. Niin. Ja aurinko taas nurkassa niin kuin aina. Ja näitähän tehtiin silloin kanssa. Tämmösiä, että piti siitä silkkipaperista väliin. Tässäkin on enkeli. Alainen joulu on pitänyt tehdä paikalliseen lehteen tämmösiä. Oiskohan ne pyytänyt ihan, että jonkun parhaan valittavat sitten. No mulla ei ole ihan kerinnyt kyllä. Tussilla on ruvennut tekemään. Paikalliseen joululehteen. Tässä on 81 kanssa. Kahdeksannella luokalla ollaan 81. Okei. Okay. Tässä on otettu niin kuin tämä perspektiivi, mitä nyt tehdä. Tuonne nurkkaan kaikki. Mikä sä oot? No niin, tässä se nyt nähdään. Miten hieno! Hirveän hieno! Että kehyksiin. Kehyksiin vaan. Jaana 83 vuonna. Siis 9 luokalla. Mitä? Onkohan mulla mennyt pelleilyksi koko homma? Eikäs täällä toisella puolella ole? Aha, täällä on joku muu. Onko se vaan jotakin? En minä saa sitä. Siellä on joku pallero. Katon nyt tätä näin ja ristiä. En tiedä mikä on. Sitten on joku viiri, 3A. Onkohan pitänyt luokalle tehdä viiri? Joo, kolmannella luokalla varmaan. Sitten on 2 norsua. Pilvi hymyilee ja mikä tuo, onko tuo sitten nuhanen, silloin ravatti ja kaikki, onko se nuhanen pilvi sitten vai mikä. Sitten on täällä valaskaloja ja mustekaloja ja pikkukaloja ja kaiken näköisiä. Sitten täällä lukee talviurheiluvaatteet, lasten talviurheiluvaatteet. Ale, onko pitänyt tehdä joku mainos ja mulla on keskittynyt sitten tälleen tää, siinä on 2. hiihtäjää. No sitten taas vesivärileikkejä. Tosi kiva. Sitten täällä on joku teatteriesitys, taas kun on teatterinne nuo Oi voi kuningas, sanoo tuo, joka on niin tämä on varmaan kuningas ja tuo sitten kuningatar. Ja tuo on päänuri. Sitten on mato ja omena ja mato sanoo hihi. Mikä takia aurinko pitää olla aina tuolla oikeassa kulmassa? Minkä takia? Voi tämäkin on sitten sotkeentunut. Mä muistan, kun mä tein tätä niin innoissaan piirsin lyijykynällä. En muista, mutta mä tunnen sen tunteen, että mä oon tehnyt tätä. Ja tämä on niin hienosti, on mukamas osannut nämä kädet ja kaikki tehdä. Ja olympiarenkaat ja maitten lippuja. Sitten kun on pitänyt värittää, niin siinähän se sitten menikin. Ei, tämähän on se olympianalle. Mikä sen nimi olikaan? Joku miska tai joku tämmöinen.
Joo, tämä on ollut, kato, kilpailu. Ystävyys on ollut aiheena. Mitä tuossa lukee? Moskova. Moskovan. Ja sitten on tulipalo. Tulipalo pitää nyt tehdä. Tämmönen kori, missä on pääsiäismunia. Kyllä. Kenkä kuutosluokalla on tehnyt tämmöisen. Siinä lukee Punk 80. Osta uusi Punk 80 muotia vain. No sit mä en näe siitä, että kuinka paljon. 75 jotakin. Tämä on niin, että tässä on tussia ja puuväriä. Sitten on joku tipu. Nukahtanut tipu siinä. Apina taas roikkuu ja tuota, mikä tuo on haikara ja sitten tuollainen leoni, leijona. Lumiukot lähtenyt luistelemaan ja hiihtämään. Tässä on joku auto. Auto, joo. Tuo istuu tuolla noin päin. Ahaa, mikä täällä on? Siellä istuu joku tot... Kato, sillä on narulla tänne ratti. No, se oli joku mielikuvituksellinen juttu varmaan. No sitten, mikä tämä on? Ilmapalloja ja... Hevosen hännässä on ilmapallo ja kissan hännässä on ilmapallo. Taas on tämmönen niin kuin silkkipaperijuttu. Sitten on tämmönen pupujussi ja kanto. Talo. Onko tuo hevonen? Nuuh. Ei se ole hevonen, kun täällä on tämmöisiä Nuuskija on koiran nimi. Onkohan tämä sitten koira vai lehmä? Kumpi mä en... Luu, se on koira, joo. Sitten on kukkia ja näin. Sitten ostaja maista. Fatser. Aukaista. Karkkipussilasi. Karkkilaatikko. Kissan. Aissalmiakkia. Mitä? Kissan aissalmiakkia. En tiedä, mitä on yrittänyt. Sukellusvene. Taas on tulipalo. Puita ja lieskat menee talosta. Latu lukee tuossa. Joku, tuolla on roikkumas paita ja housut tuolla on narulla. Tuolla joku konttaa menemään. Oi. Sitten kaappari lukee laivassa. Pam! Ja lähtee pommi. Tuo on varmaan pommi. Merirosvolaiva varmaan. Sitten. Kun kenenkä piirtämä. Katsotaan nyt ensin, että onko edes minua. Tämä on katkaistu. Tämä on ennen ollut toisella puolella joku jalka. Lukeeko tässä minun nimeä? En tiedä. Tyttö ja poika. Ja sitten on taas tämmöinen luontokuva ja ihan sotkettu kunnolla. Tässä oli nyt siis niinku ensimmäinen kansio. Eka kansio, näetkö sinä minua? Pikkusen nurkasta. Siinä oli eka kansio. Katsotaanko se toinen heti perään, niin sitten saa Jonna oikein kunnolla katsoa näitä. Toinen kansio. Täällä on, tämmönenhän oli siihen aikaan tuota, tässä oli niitä piirustuspapereita, tämä on sen piirustuspaperin kansi. No niin, siinä on nyt sitten lumiukkoa tekemässä lapset. Liikennemerkkejä, tämäkin on tosi suttunen näin, kun tuota keltaiseen on tullut värejä ja sillain. Sitten on tämmönen. Love luku, lukee siinä heinää ja katsopas täällä on kirjoitettu 24.5.80. No niin. Sitten täällä on huhu. Onko tämä kummituslinna varmaan? Ja tuolla on joku, olisiko siinä tarkoitettu pääkalloa tuolla? Ja tälläkin puolella on joku kummituslinna, mutta se on valkoinen. Tämä on varmaan nurinpäin. Tämä pitää ajatella näin päin.
Siinä on linja-auto ja jotakin karkkeja maassa. Katoppa, silloin on ollut tämmöistä, onkohan ollut halavempaa paperia, tämmöinen ruskea. Niin, niin. Ja sitten siinä on talo, josta tulee tuolta vähän savua. Siinä oli Suomen lippu. No täällä on taas tätä, voi että mä jotenkin inhoan näitä värejä, kun niistä tarttuu, kato käsiinkin ihan. Jotakin kukkaloistoa. No sitten täällä on lasketteleva tyttö. Joo. Kovis disco. Rock. Jaha. Tämä on vesivärillä tehty. Sitten on jonkun näköinen ankka. Uusi ihana maku. Formia. Onkohan tämä ollut silloin joku merkki vai onko mä keksinyt tuon Formia? Mä en muista, että olisiko ollut joku. Sitten tässä on puun katkaisussa on rätspuh. Joo, onko tuolla joku kuulosuojaimet vai mikä sillä on? Koivua katkaisut siinä. Ja taas on tämmöinen, kato tällainen juttu. 76 vuonna. Ja silloin mä oon ollut sitten, onko mä ollut sitten kolmannella tai jotenkin. Tässä on, minä mietin, että vitosluokalla mä sain semmoset silmälatsit, jotka oli niinku semmoset tosi rumat. Mä itse sain vielä valitakin. Olisiko tämä siitä sitten? Mutta miksi siinä olisi klivitsi? En tiedä. Tässä kato mä oon vaan kokeillut kaikilla lailla. Näin, kato tuommoinen ja tuommoinen. Onko se oma kuvaharjoittelua ollut se? En tiedä. En minä niitä kauaa pitänyt, niitä silmälasia. Ne oli niin kamala. Sitten on talo. Voi että näitä. Sitten on jonkunlainen luola varmaankin. Tai teltta tai mikä. Kato, koko ajan tarvitsee käskää siitä. Sieniä. Erilaisia. Jaa, katoppas, milloinkahan tämä on tehty? 14-vuotiaana. Tämä on, kato, sitten paljon vanhempana. Jos mulla on täällä näin tiedot, ja tämä on jonkun kilpailuun mennyt varmaankin tämä työ. Siellä on 1000-kiloset puntit. Molemmissa lukee 1000 ja 1000. Tämä on niinku valokuva-albumi. Tuolla joku roikkuu. Tämä on niin kuin urheiluun liittyvä kilpailu, piirustuskilpailu ollut varmastikin. Mulla on jotenkin mielessä tämä, että mä olisin tehnyt. Kato, tämä on niin kuin albumi. Eikö olekin? Tässä on nämä tämmöiset näin. Taikka kansio. Tämä on sentään ihan kohtuullinen, mutta onhan mä nyt sitten jo 14. Joo. Joten, sanoo tuommoinen tonttu. Mitä varten? Täällä on varmaan muutama semmoinen vanhemmana piirretty. Pepsodent, karamellia, tulitikkuja, hyvin palaa. En tiedä, mikä suttu on ollut. Jaana. Joo, tämä on tehty sillä lailla töpöttelemällä jollakin niin kuin tulitikun päällä tai semmoisella. Kaikki piti töpöttää näin, ottaa maalia ja töpöttää. Lankarulla, sulkija. Minä olen sotkunut vaan kuulikätkikynällä. Sverige, postilippu 1.00. Pööre. 1980 Sverige. Siinä on niinku tommosia, se nyt näkyy väärinpäin, mutta tolle niinku vuoria. Ja aurinko kattoo vuoren. No siellä on sitten tommonen klouni. Sillä karvanen kieli tulee tuolta suusta. Ja sitten on Hessu Hopo vissiin, ja silloin kielessä tuommoinen perhonen ja nenässä. Ja mitä sitten tulee? Aha, täällä on sitten semmoinen, kun se on noin iso, niin se täytyy olla joku ryhmätyö varmaan. Aukea. Nämä irtoaa täältä sivuista. Miten se tehdään? Näkyykö? Ryhmä kakkonen on ollut tämä. Ja täällä on ollut mukana missä? Anne, Jaana, Tero,
Voi nyt minä en näe sitten, kuka on vielä ollut. Olisiko Satu, tai ei saa selvää oikein. S-A ehkä alkaa, mutta sitten on muita kirjaa. Ryhmä kakkonen, koirarodut. Aatella, kato, sielläkin on villakoira laitettu. Ja nyt meillä on kaksi tollaista villakoiraa. Niin, näkyykö siellä tuo teksti? Hirveän ahkerasti ollaan tehty ja kirjoitettu tänne. Joo. Tämä olisi voinut vaikka olla minunkin käsiala, kun en minä varmaksi osaa sanoa. Joo. No niin, se oli semmoinen. No sitten joku mopo, mitähän siinä lukee? Felix. Felix mopo. Sitten Kiina. Okei, siinä. Ja sitten on tällainen lumitaistelu. Siinä on tehty tuommoinen ja tuolla lentelee lumi. Jutut. No sitten tämä on taas semmoinen raaputusjuttu, että värit alle, vahalinut alle ja sitten musta päälle ja sitten raaputetaan. Omenoita, ikkuna. Voi että. Taas tämmöinen liitujuttu. Mato tai käärme. Puutarhaa kastellaan ja tuolla on kissa. Täälläkin joku kilpailu. Jaana, 14 vuotta. Taas on joku, no niin, tämä on varmaan kans, olisin mä sitten tämän laittanut toisena. Olisiko siellä ollut sitten niinku materiaali, että tämä on sitten se vahaliitu juttu 14-vuotiaana. Joo. Kyllä. Mitäs täältä löytyy? Onko tämä mikä? Täällä on sitten kaksi tyyppiä, katsoo tuonne ja heiluttaa tuonne. Tuolla on tämmöistä touhua, lumilinna juttua, Suomen lippuja. Tuuleeko siinä ja pyöritellään palloja ja tehdään lumiukkoa. Onkohan tämä minun oma? Voi se olla, jos se on, niinku, jos se on yläkoulussa tehty tämän kanssa. Tässä luen mitään. No sitten on taas joku, Tiina ja Jaana on tehnyt näätä. Näätä 11, miksi? Olisiko ryhmiä ollut sitten niin monta? Joo. On täällä hahmoteltu toisella puolella, mutta sitten tehty toinen. Sitten taas tällainen, ihan hirveä hieno. Ihan hirveä hieno tämmöinen lumiukko siinä on. Mahdottoman hieno. Ja sitten lasiastioita. Minusta tuntuu, että tämmöiset jo oli aikaisemmin. No, katsopa sitten, tässä on joku tämmöinen asuja. Olisikohan ollut joku historian tunti tai joku tämmöinen, josta tai historiankirjasta otettu sitten, että mallia tai jotakin. En tiedä. Sitten kynttilästä sähkölampuun. Olisiko tämäkin ollut sitten, tämäkin on sitten ollut tuota se, mikä se nyt on? Sellainen tuota kilpailu, kun tässä 12-vuotis kilpailu. Joo, voi hyvänen aika. Mulle tulee tästä mieleen. Kato, kun täällähän on piirretty jollain kynällä, lyijykynällä tähän. Tässä on vahaliitua. Mä oon varmaan kato sutannut ja piirtänyt uudestaan ja sutannut. Ja tästä tulee mieleen se, ootteko kahtonut sen elokuvan sen, missä se Mr. Bean pilaa sen Mona Lisa taulu, niin tässä on samaa periaatetta noudatettu. Tässä on niinku tavallaan, onko tämä eri huone vai onko tämä sama huone? No, oli miten oli. Sitten on taas perspektiiviä, että saa tuota kaupunkia, sokos, koppi, disko, tuu käymään edes, luki siellä osta. Joo. Kutosluokalla oli se. No sitten on tämä, on vesiväreillä tehty kynttilää ja semmoista. Sormiväreillä tehty ja vesiväreillä molempia. Sitten tosi hienoa paperin käyttöä. Kaksi tipua matkalla jonnekin. Näkivät ohittaessaan muutaman sienen ja kukan.
ja aurinko on oikeassa kulmassa. Joku vaakuna. Taas on tämmöinen mäntykehrääjä on pitänyt tehdä silloin. Ja siinä on Jaana ja Taina ja Anne olleet asialla. Kyllä. Tämä näyttäisi minun käsialta tuo otsikko. Ehkä ne on tehty niin, että joku piirtää, joku kirjoittaa ja joku tekee otsikon. Niin minä olen varmaan tehnyt tuo otsikko ehkä. Sitten on taas vahaliinulla puu ja tuoli ja aurinko on vasemmassa kulmassa. Vau, wow, vaihtelua. Sitten on vesielämää, kalaa ja kasvillisuutta. Sitten on neljän kuvan sarjakuva. Aha, joku sanoo hei hei, tuo lähtee korin kanssa matkaa, menee metsään. Kerääkö se omppuja ja sitten vie kotiin ne omput. Paitsi että tässä on näin paljon omenoita ja tuolla ei ole korissa mitään. Söikö se ne pois? Olisiko tämä opettaja, koska siellä on liitutaulu takana? Joo. Sitten on jätskiä lukee tuossa, jäätelökioski ja koira on tuolla ja joku palmupuu mikäli. Mitä tässä lukee? En näe. Lähtee. En minä näe, mitä se lukee. Ja taas hienoa paperin käyttöä, tosi hieno sadekeli ja puusta. Se on syksy siis. Parane pian Nalle. Onko tämä sitten mikä? Peitto vai? Kynttilä tekele. Tässä on vesiväriä ja sitten tätä tämmöistä laveraustyyppistä juttua. Täällä on tyypit vaan mennyt niin sotkukseksi, että ei enää näe. Mutta siinä isompi ihminen ja pienempi ihminen. Tuolla on harava mukana. Tuolla isommalla. Aha, tämmöinen. Että tuolla on tätillä on suussa kala. Osta oma nakke. Nakessa on... Mikä? Jakke. Makke, lakke, sakke. Silloin oli nakkelehti. Tuossa onkin kuva. Nakkelehti oli. Oli niinku akuankka ja nakkelehti. Totta kai varmaan muitakin oli. Ja sitten oli jippolehti, muistan semmoista. Aha, tässä on nyt tehty tällä lailla, että on pantu kreppipaperia tai tämmöistä, mitä sen nimi on, niin tähän päälle päin. Siinä on minun mielestä vähän oven näköinen. Pari ovi vai onko tämä joku muu? Mikäli ei. Ympyröitä. Tätä. Veden kanssa lotraamista. Vettä ja väriä. Jaha, täällä on. Täällä on kans joku urheiluun liittyvä. Se on vaan jäänyt kesken. Näkyykö? Tuo pyllylleen pompsahtaa ja tuolla joku tanssii ja nämä tanssii ja vauvakin tanssii ja tuolla. Kato, ihan kivoja tämmöisiä piirustuksia, mutta en ole saanut valmiiksi. Olisiko tämä liittynyt myös siihen urheilupiirustuskilpailuun? Olisiko voinut liittyä? Katsotaan, lukkeeko täällä. Ei. Kato, kun mä en ole saanut tätä valmiiksi, niin täälläkin on niin kuin, että tanssi olisi ollut se mun aiheessa. En tiedä. Mutta näin. Tällä lailla ollaan nyt käsitelty kaksi. Minä luulin, että ne oli kaikki alakoulun kirjoja. Mutta ei ollut e-kirjoja, miten niin alakoulun kirjoja. Luulin, että kaikki on alakoulun piirustuksia, mutta olihan siellä muutama yläkoulunkin puolelta. Joo. Nyt ne on nyt sitten kuvattu ja ikuistettu ja sitten minä laitan joku päivä joululahjan kuule Jonnalle ja siellä löytyy nuo kansiot. Se on niin onnellinen. Se on niin onnellinen. Ei vaan. Onpahan tuommoiset kuvattu. Oikein hyvää päivänjatkoa kaikille. Heippa!